Terve vaan kaikille. Minä olen Hännisen Niko ja minä opiskelen sovellettua fysiikkaa Itä-Suomen yliopistossa täällä Kuopion kampuksella. Fysiikka on aina kiinnostanut luonnontieteenä ja ihan niin kuin yleinen kiinnostus maailmaa kohtaan, niin siitä sitten ajattelin, että helppo ratkaisu lähteä lukemaan tähän lähelle. Lukiossa oikeastaan fysiikka ja matematiikka kiinnosti. Lisäksi tietysti tämmöiset musiikki, kuva, taide on ihan mukavia ollut. Niistä nyt sinänsä hyötyä ollut. Ja tietysti vahva matematiikan osaaminen on tietysti eduksi ja fysiikan osaaminen. Ilman pitkää matikkaa on hyvin vaikeaa kyllä lähteä tänne rakentamaan minkäänlaista pohjaa. Työmäärä on lukioon verrattuna niin aika suuri, että sinne joutuu töitä tekemään vapaa-ajalla pitkiä päiviä välillä erilaisen selkkareiden tai laskuharjoitusten parissa. Ja se, että kun ne ei aina onnistu, niin sitä pitää vaan tehdä vaikka se ei mukavalta tunnu. On se tietysti se onnistumisen riemu, että se, että välillä opiskelu on vaikeaa ja välillä tuntuu, että ei onnistu, mutta sitten kun sitä saat monta tuntia hinkkaat jotakin, lasket vaikeita laskuja, ja kun sä huomaat, että nämähän onnistuu ja minähän tämä asia hallihen, niin se on kyllä ihan mukava semmoinen onnistumisen riemu. Mutta tästähän valmistuu asiantuntijatehtävään, eli yksittäistä ammattinimikettä siinä ei oo. Esimerkiksi tutkijaksi tähän yliopistolle pääsee, tai sitten esimerkiksi teollisuuden puolelle ihan tutkimuskehittämishommaa, mittauspuolta, mihin nyt sattuu erikoistumaan. Ensimmäiset vuodet on ainakin meidän alalla hyvin teoreettista, koska sen tarvii sen teoreettisen pohjan, että sillä voi osata. Labratöitä tehdään, selkkareita mitataan, jotakin määritetään erilaisia luonnonvakioita tai arvoja. Yliopisto-opiskelu on aika vapaata lähtökohtaisesti, eli siis luennot ei ole pakollisia. Aika vähän pakollisia töitä on, missä on pakko olla läsnä, jos ne pitää hoitaa ne työt. Ja paljon tehdään fysiikan puolella ryhmässä, että meillä on aika semmoinen tiivis ja pieni se opiskeluporukka. Luennolla saattaa olla ryhmätöitä, keskustellaan aiheesta. Jotkut luennot on ihan raakaa luennoimista ja ylöskirjoittamista, mutta suuri osa on semmoista ryhmässä työskentelyä. Ja kaiken maailman laskuharjoitukset tehdään yleensä porukalla. Semmoisella pelkällä sillä, että kävin muutaman kerran viikossa yliopistolla 2 tuntia, niin sillä ei kyllä pärjää kovinkaan pitkälle. Että motivaatiota ja semmoista pitkäjänteisyyttä ja vähän itsekuria tuohon työntekoon, mutta kyllä se sitten palkitsee. Eikä tässä mikään supernero tarvii olla. Että ihan tavallinen jämppä riittää, kunhan vaan jaksaa tehdä töitä ja motivaatio. Jos matematiikka, fysiikka kiinnostaa yhtään ja haluaa tehdä semmoista työtä, missä pääsee tekemään uusia asioita, kehittämään uusia menetelmiä, mittauslaitteita, tekemään jotakin uutta ja paljon yhteistyötä kansainvälisesti, niin se on, tämä on hyvä ala siihen. Että niin kun töitä on tarjolla kyllä kaikille, jotka sitä haluaa tehdä. Niin vähän meiltä valmistuu vuosittain, että töitä on varmasti tarjolla.